Tässä sarjassa kuvatut tapaukset pohjautuvat tositapahtumiin ja jotkut ei. Kaikki tilanteet ovat lavastettuja ja näyttelijät esittävät rikoksista epäiltyjä sekä asianomaisia. Tänään seuraamme Mikon vuoroa Kauhajoella. Poliisi! Poliisi! Mitä täällä on sattunut? Taas kuuluu. Lisäksi pääsemme todistamaan Vertin ja Jarkon elämän traagisinta käännekohtaa, joka talentui kotivideolle. Taas vuoro on alkanut. Tässä lähtee nyt päivä valvontaa. Kaikki näyttää rauhallisesti ja niin edespäin. Matkalla tuli tehtävä, eli tuosta läheisyydestä kuuluu ammuskelun ääniä. Saa nähdä, tuleeko sieltä elävänä takas. Mitä, Vertti? Mä haluan olla tommonen Hulk! Ei kai tämä vaan joudu siitä, että sait turpaa siltä pikkutytöltä siellä balettikoulussa. Se oli TikTok-tanssileiri, eikä mikään baletti. Juu. Sä voit sä nyt tehdä musta Hulkin? Niin sä voi tehdä sinusta Hulkin. Jee! No niin, nyt mä oon täällä. Täällä. Tapahtumapaikalla, missä kuuluu ammuskelun ääni. En tiedä, kuuluuko enää. Taas kuuluu. Ensimmäinen tehtävä, mikä minulle tuli, että tuli itse asiassa kenttäjohtajan kautta. Hän pyysi minua ottamaan pari ammuskelijaa kiinni. Ei näy enää. Äsken kuuluu joku laukaus, mutta nyt ei kuulu enää. Minkäs ne ampujat meni? Onko niistä joku tuntomerkit? Yksi on jäänyt kiinni ja ajaa. Tässä molemmat on jäänyt kiinni toiselle partiolle. No niin, Vertti. Nyt sinä näytät ihan Hulkilta, kuule. Missä mun voimat on? Nyt vaan sulle vielä erikoisvoimat, niin sitten oot valmis. Yeah! Salainen ainesosa. Extreme eliksiiri! Wow! Mutta Vertti, tämän eliksiirin kovalenttinen sidos voidaan vain ja ainoastaan muuttaa gammasäteellä, Vertti. Gammasäteellä? Niin se, onko se vaarallista? Tämä on vain pieni säteellä. Täällä älä huoli. Yksi, kaksi ja kolme. Se on valmis tämän. Jee! Iso Veikka! No mitä, Vertti? Tule tappelemaan! Miksi sä oot pukeutunut Shrekiksi? Aija, mitä extreme eliksiiri? Sä oot syöttänyt verta. Se oli vain tippa vettä. Vettä? Se vaan vettä? Pieni säälittävä tippa vettä vai? Eli extreme eliksiiriä ei ole olemassa, Vertti. Vettä. Vähän taikaluttua ja... Poliisi! Tuu tänne, mä saan sähköä. Tuu tänne! Tuli tehtävä. Kiir Aarne luokan pahoinpitely. Pahoinpitelytehtävä. Onks tää? Poliisi! Tässä on poliisi. Tuu tänne, tää saat sähköä. Tuu tänne!